tänään meillä henkilökuvassa ja heittokilpailussa kapteeni Lehto, niin kuin täällä sanonta kuuluu. Tervetuloa Antero. Kiitoksia paljon. Miltä tuntuu tulla tänne tutulle Pyynikille pääoven kautta, kun oma iso plakaati odottaa siinä oven pielessä? No joo, niin kuin tuossa sanoin jo, että mä en aja sitä kautta reeneihin. Että mä tuun aina tuolta alakautta, mutta päivittäin kuitenkin sitten kun kotiin päin tuun reeneistä, niin siitä tulee ohi ajettua. No, hienoltahan se tuntuu, että oma kuva, että aina ohi mennessä tulee morjestettua. Mut sähän oot Pyrinnön kuva aika pitkälle. Ymmärrät varmaan, että miksi sun kuva nimenomaan tuossa on. No joo, ehkä näin on kuullut ennen kanssa sanottavan, että tosiaan hieno juttu. Mitä se pyrintäläisyys sulle sitten merkkaa? No kyllä, Pyrintö on mulle, se on tosiaan kasvattajaseura ja mä tuun Tampereelta ja mä oon aina asunut Tampereella ja näin poispäin. Lukunottamatta yhtä vuotta tosiaan pelasin Uudessakaupungissa ja Pyrintö merkittää mulle tosi paljon. Kuinka lähellä näitä vuosien aikana on ollut se, että olisit lähtenyt johonkin muuallekin, kun ton yhden vuoden tosissaan kävi? No kyllä siellä nyt muutamina vuosina joitain niin kuin kontakteja on ollut niin kuin, tosiaan niin kuin muista seuroista, mutta ei nyt ihan järjettömän lähellä ei ole ollut. Että meillä on ollut täällä kuitenkin aika viime vuodet aika hyvin menestyvä seura ja näin poispäin. Ja en mä ole niin kuin ihan mitään järjettömän isoa syytä nähnyt sillä, että mä täältä olisin niin kuin pois lähteä. Hei, elämänmuutoksia isoja sellaisia. Yksi tietysti se, että sä oot ammattilainen tällä kaudella. Mitäs ton taustalla on? No joo, sen taustalla on sellainen, mulla on oikeastaan ollut vuodesta 2007 asti nyt tämän vuoden kevääseen. Mulla on ollut niin kuin osa-aikaduuni. Tai mä kutsuin sitä niin kuin puolipäiväduuniksi. Ja se oli niinku periaatteessa vähän niinku tällaisella puoliammattilaisotteella oli sitten koripallo, että joitain aamuja pystyin käymään viikossa ja näin poispäin, mutta se pääpaino oli niinku iltaharjoittelussa. Mutta nyt sitten tosiaan tuli pientä elämänmuutosta kevään aikana muutenkin elämään, niin sitä kautta tällainen, totta kai täytyykin kiittää organisaatioa ja näin poispäin, että se oli niinku mahdollista päästä sitten seuraavaksi tulevaksi kolmeksi kaudeksi harjoittamaan tätä koripallon peluta ammatiksi. Onko sulla niitä muita töitä, niitä puolipäivätöitä ikävä? Tuleeko semmoinen olo, että se voisi välillä vähän niin kuin päätä suorista? Sanotaan näin, että mä oon aika ehkä tällainen päivän mittaan vähän sellainen energinen tyyppi, että tykkään asioita paljon tehdä ja näin poispäin. Että sanotaan näin, että kyllä niitä ehkä välillä on tullut niin sanotusti ikävä, kun kotona pyörittelee iltapäivällä peukaloita. Että. Niin energisyydestä puheen ollen, niin pelireissulla joukkuekaverit on vähän vasikoinut, että Lehto ei nuku eikä pysy paikallaan. Pitääkö tämä paikkansa? No kyllä se valitettavasti pitää. Että en pelipäivinä varsinkaan en tykkää kyllä nukkua ollenkaan. Että pitää kyllä paikkansa. Mitä esimerkiksi Joensuun pelimatkalla kuulemma on joku tietty tapa? Mitä? No joo. No se jätetään nyt tietyllä tavalla sitten salaisuudeksi. Okei, mutta kierroksetko käy? Siis normaaliakin enemmän. Sanoit, että olet energinen, mutta käykö ne pelipäivänä kierrokset sitten niin korkealla, että sun ei tarvitse edes harkita nukkumista? No joo, kyllä ne periaatteessa käy. Että se on, mä oon kokenut, että tämä on niin kuin kaikista paras rutiini ja näin poispäin. Että jotkut tarvitsee taas niitä päiväunia ja näin poispäin, mutta minä en niitä tarvitse. Että koen periaatteessa niin kuin oloni vähän hieman väsyneeksi, jos otan niin kuin päiväunet. Niin, ja sulla on kokemusta sen verran monelta vuodelta, että tiedät mitä teet. Niin, kyllä vähän. Se on sellaista, että kantapään kautta näitä hommia myös oppii sitten. Kuuntelen omaa kroppaa kaikista parhaalla tavalla. No kotona nukkuminen, siihenkin on saattanut tulla pieni muutos. Onneksi olkoon, susta on tullut sitten viime kauden isä. Joo, kiitoksia paljon. Todella hienoja asioita ihmisen elämässä tosiaan. Ja kaikki on mennyt toisessa niin hyvin kuin vaan on voinut mennä koko perheen osalta. Ja ei mitään, kyllä se tuo taas tähän elämään tiettyä perspektiiviä. Niin ja se varmaan, mihin tuossa viittasit aikaisemmin, niin tähän kokopäiväiseen koripalloilijaelämään, niin se on iso osa sitä. No totta kai, kyllä. Sitten tietenkin, kun aamureeneistä tulee kotiin ja näin poispäin, niin totta kai se ajatus sitten kääntyy ihan päivittäistasolla sitten sinne perheen puoleen, että ei se nyt ihan sohvalla makoilua koko ajan ne päivät on, niin kuin kaikki lapsiperheen niin se tietää. Että. Lottahan oli tytön nimi, eikö? Lotta oli tytön nimi, kyllä. Tai on vieläkin. Kyllä. Niin, hei, kuinka paljon on Lotan ansiota se, että sun pistesarakkeessa tällä hetkellä korisliigassa on huikeat lukemat? No en tiedä. Varmasti niin kuin sanoin, että kyllähän se tiettyä niin kuin perspektiiviä tuo tähän hommaan ja ei ehkä niin kuin enää niin paljon stressaile niitä turhista. Ja että jos treenit on mennyt huonosti, niin niitä ei todellakaan sitten enää tule kotona niin kuin oikeastaan mietittyä. Ja sama juttu pelien kanssa. Että kyllä varmasti jotain osaa Lotallakin siinä tähän touhuun on. Mutta ei se yhtä ruusulla tanssimista, hei Andero. No ei todellakaan. Että mutta tähän mennessä meillä on mennyt tosiaan hyvin, mutta kyllä niitä varmasti niitä yöheräämisiä ja yövalvomisia tulee vielä paljon. Ihan varmasti. Sitten palataan lapsista, palataan taas Tampereen Pyrintöön. Pyrintö on lanseeraamassa jotain kapteeni Lehto-tuotteitakin. Onko sulla
mitään hajua tästä? No kyllä mä oon kuullut niistä jotain, kyllä mä oon kuullut niistä jotain. Mikä se on, jos sä pääsit itse valitsemaan, mikä kuvailisi sua kaikista parhaiten? Mikä kuvailisi mua kaikista parhaiten? No käsittääkseni se ei ainakaan olisi mikään uusi Nokian kännykkä. No ei välttämättä joo. Että tota, no sanotaan nyt vaikka, että puhutaan tällaisessa niin kuin ihan normaalissa elintarvikkeissa nyt vaikka, että sinappi. Katsotaan, tuleeko kapteeni Lehto sinappi? Näin on, kyllä. Mut hei, tähän kauteen vielä, että on ollut hieno alku ennen tätä iltaa Korisliigassa. Kaikki matsit 4 voittoa ja sitten Baltian liigakin alkoi voitolla. Onko tämä totuus teidän tilanteesta tällä hetkellä? No, kyllä meillekin varmaan niitä alamäkiä vielä tulee. Se on ihan selvää. Että se on vaan tietenkin sitten riippuu, että kuinka lyhyenä me pystytään pitämään niitä. Mutta ehkä me ollaan niin kuin oltu vähän valmiimpia tähän kauteen, mitä muut joukkueet. Että tota, meillä on kaikki pysynyt hyvin terveenä ja ollaan päästy hyvin harjoittelemaan. Vaikka nyt meidän head coachi on ollut vähän niin kuin muilla maillakin tässä alkukaudesta. Mutta kyllä mä uskon, että me ollaan jatkossakin myös hyvin vahva porukka. Aloititte Baltian liigan viime vuonna Euro Challenge, jos palataan siihen, kuinka iso juttu tuo Euro Challengein pelaaminen teillä oli ja miten se tavallaan, mitä siitä saatiin nyt tätä kautta ajatellen? No tätä kautta ajatellen siitä saatiin kovia pelejä, että tota, kyllä se niin kuin periaatteessa kyllä ne, vaikka ne meni meillä viime kaudella vähän ei ihan suunnitelmien mukaan ne pelit, mutta tota, kyllä niihin sai niin kuin jatkokautta ajatellen hieman sellaista kovuutta ja tällaista tilannekovuutta niihin tuli niin kuin jokaiselle pelaajille. Ja eritoten kokeneimmalle pelaajille se on hieno juttu, että tulee vähän niin kuin muitakin kavereita vastaan kuin näitä samoja liigapelaajia ja samoja liigapaikkakuntia. Että tota, tosi iso kiitos organisaatiolle siitäkin, että tänäkin vuonna saadaan pelata lähestulkoon vastaavaa liigaa ja päästään pelaamaan muitakin joukkoita vastaan kuin pelkkiä liigajoukkueita. Hyvä, kiitos Antero tästä. Sitten se olisi heittokisan paikka. No niin, all right. Mennään tuohon viivalle ja huudetaan toi Jesper tänne meidän kanssa. Eli Koskisen Jesper on sulla sitten pelikaverina. No niin, all right. Morjes Jesper. Terve. Moro. Moro. Morjes. Ja tehdäänkö niin, että sä aloitat tiedät homman 45 Joo. sekuntia ja Antero palauttelee palloa. Joo. Mahdollisimman no niin. Monta noin koppaa ja pitäisikö mun kaivaa toi kello täältä vielä esille tai sitten mulle huudellaan varmaan korvaan aikaa, niin ei muuta kuin laitetaan homma käyntiin. Katsotaan, jos sitä vielä löytää täältä nopeasti kellon. Tosta se löytyy. Mm. Tää alue käytännössä, eli tää vapariviivan alue on sulla sitten sitä aluetta, josta voit lähteä heittämään. Ja lähdetään liikkeelle. Ekasta heitosta lähtee kello käyntiin. On hyvä. Joo. Siitä vaan keskeltä heitä. Kello lähti. Pomppii. Ai, vielä pomppi raudassa. Sinne se menee rauhassa vaan. Hyvä. Nämähän on kuin Salohallin koriraudat nyt. Ei mitään hätää sinne lähtee uppoamaan, kun löytyy. Sieltä se löytyy, ensimmäinen sieltä. Ja samaan putkeen. Lehto levypallo hommissa. Harvinaista. Harvinaista, totta. Vielä on reilu 10 sekuntia jäljellä. Toinen näin. Ja nyt hyvä kiri loppuun. Vielä ehtii kolme. Ja sieltä. Ja aika loppuu nyt. Kolme. Ei mitään. Mitä sano? No niin. No ei mennyt kovin hyvin. No on kolme. On kuitenkin kolme enemmän kuin mitä Mäkynen tai Inki olisi saanut tässä vaiheessa. Hei, Jasper vielä ennen kuin karkaa. Onko teillä kausi alkanut jo? Ei, on meillä jo. Mitä se on alkanut? 4 peliä, 4 voittoa. Sama kuin miehillä. Joo. Hienoa, kiitos. Ja sitten ei muuta kuin levyjä ottamaan. Kolmeen päästiin ja Noniin. Pieni hetki saan autosta tietää, koska voidaan aloittaa, niin täältä tulee kommentoja. Lähdetään nyt. Noniin. 4, 5, 6. Eli kestääkö rytmissä? Ei kestänyt rytmissä. 6, 7, johtotuloshan on Hongan 20, siihen tulee nyt pikku kiire, 7, vielä on 15 sekuntia aikaa, 8, 9, ja sieltä lähti kiri, 10, jos oli sellainen hämäläinen hidas käynnistyminen, 11, vielä ehtii 12, ja vielä ehtii kertaalleen, oi ja vielä, ja siellä. 13. Kiitos Antero kovasti. Kiitoksia. Ja kiitoksia Jasper ja tsemppiä peleihin. Semmoinen tämmönen koripallo tervehdys. Hyvä poja.